Morjens kaikille, Sultimme täällä, ja tässä on ERL-sarjan avaus GP, Australian GP, Formula 3-sarjasta, jossa siis itse olen mukana sen verran nuubi kun vielä olen, niin tavoitteena on pikkuhiljaa nostaa kohti sitä F1-sarjaa. Joten Australian setappi ja pienet muutokset ovat vähän vähemmän bensaa sekä myös diffejä sekä ballastia saadaan, jotta auto varmasti pysyy radalla tarvittavan määrän verran. Ensimmäinen aikakerros aika-ajoissa, kuten nähtiin Saksassa, Ranskassa aika-vauhti on vielä, sitä ei tiedä mitä se on, mutta siis 7. ja 4. on tähän asti aika-ajoisuutuksia, tästä siis lähdetään ensimmäisellä aikakerrokselle, ykkösmutka, kakkosmutka. Ihan ok, otetaan kuitenkin vielä rauhallisesti, eli todellakaan ei mennä täysin, eikä kerroksella ainoa tavoite on saada se bankertaisin sinne, joka sitten on hyväksyttävä. Mutta tietysti tästä sitten kun edetään pidemmälle aikaisessiossa haetaan kojan parempaa kierrosta ja sitä täydellisyyttä ykkösektorille tämänhetkiseen kärkiaikaan verrattuna noin puolen sekunnin ero lähes jo. Joten hyvin on alkanut ainakin Benjiin verrattuna, joka siis tällä hetkellä McLarenillaan, ei ole Hondana, McLaren Renaultlaan on tällä hetkellä kärjessä läpi kakkossektorin puoli sekuntia. On se ero kärkeen ja vieläkin chicanetetaan varmasti DRS auki. Tällä uudella DRS-paikalla jarrutus noin 70 metrin kohdalla. Apexin osuttiin hienosti Dead LFC kärkeen 27. Me käännämme toiseksi mutkaan. Se menee ihan hyvin ja sitten vielä viimeinen mutka kaasuaikaisin pohjaan ja sitten DRS auki kohti maata suoraan ja me menemme kärkenä 1.22 4.50 ja se on nopein tällä hetkellä, mutta se on vielä nopeita janttereita tulossa takaa ja niin kuin nähdään meidän toisella kierroksella on tippunut siellä 7. Lähimpänä edellä Copter Spinner siellä 6 ja Alsan Senegal takana siellä 8. Ykkösmutka leveäksi, kakkosmutka ulkonaralta ja kierros on invalidi, joten lähdemme siitä sitten yrittämään uudestaan. Laitetaan jälleen akut täytteen ja kolmannelle kierrokselle uutta yritystä. Pääsevän keltainen lippu, saadaan nopeasti pois korjattua. Ja meillä on vielä 2 minuuttia aikaa suorittaa tämä kierros. Ykkösmutka hienosti, kakkosmutka hienosti. Ja siitä saadaan heti 1,5 jopa lähes 20. Noin 20 parannetaan heti meidän nopeammasta kierroksesta tällä hetkellä, kun olemme 9. Alaslan Senegalin ja Astronautin välillä. Mutka 5. Tällä kertaa menee kaasupohjassa. Ja meillä on noin 2,5 eroa tällä hetkellä edellisen kierrokseen, eli parannusta on tulossa ja sitä haetaan myös sitä parannusta 2 seuraavalta sektorilta. Ykkössektorilla ei näytä kuitenkaan eroa kärkeen. 30, kyllä, 30 on parannusta tulossa 3,5 ja se kasvaa koko tämän suoran, tai nyt se ei ole suora, se on vasemmalle kääntyvä kasvatusta mutka. Meillä on noin 60 paalupaikasta, mutta silti parannusta on tulossa nyt lähes 70. Kyllä, 70 parannusta, joten kierros voi vielä muovautua hyväksi, jos kierros osuu loistavasti nappiin. Tässä on pienet chanssit, ehkä jopa sinne eturiviin. Toisekin mutka menee pitkäksi ja sinne menee 10 hukkaan, ehkä jopa 2. DRS auki läpimisestä mutkasta ja parannusta tulee reilu 80. Ja se pistää meidät kilpailussa 4. ruutuun. Tämä kierros, sitä ei hyväksytä. Ja voin kertoa, että tämä 4. ruutu, se jäi meille. Eli me lähdetään kauden ensimmäiseen GPC:n 4. ruudusta. Ja mennään kuuntelemaan vähän tarkemmin, mitä mä haluan itse asiassa sanoa tästä aikajosta. Eli nyt tulee sitten meikäläisen haastattelu. Jada, ihan loistava aika jo. 4. sija sieltä pamahti. Miten meni teidän mielestä aika jo? Aika meni hyvin.
vauhti oli ollut harjoituksissa vähän vielä kyseenalainen, ei ollut semmoista tiettyä varmuutta, mutta me onneksi saatiin korjattua se sitten tässä aikajoihin mennessä pienellä setup-moveilla ja tosi hyvä fiilis. No oliko 4. sija tänään sitten se paras mahdollinen, mihin oli mahdollisuudet? Kyllä mä sanoisin, että top 3 oli vähän liian nopea meille, mutta täällä pitäisi olla vielä pari rataa, missä ainakin vauhti pitäisi olla enemmän, missä me pystytään varmasti haastamaan top 3. Ei ehkä täällä, mutta jossain muualla ihan varmasti, että tää oli paras tänään. Mikäs on sitten teidän tavoite huomisen kisaan? Yritetään haastaa top 3 tietysti, mutta jos ne oli nopeita, niin sitten jos päästään top 5, niin se voi olla tyytyväinen. Kiitos ja onnea kisaan. Kiitos. Me olemme lähtöruudukossa. Taktiikat ja bensat tarkasti mietittynä. Lähdemme lämmittelykierrokselle. Jos tykkäsitte tuosta haastattelusta, niin tulee myös kisan jälkeen nyt. Ja kisan jälkeen saattaa tulla samanlaista. Meillä ei lämmittelykierroksella ei mitään dramaattista, tapahtunut pari kuljettajia siellä päästä. Aivan sellainen cockpit-spinner ja Alssan Senegal. Me pysäytämme auton ruutuun 4. Team Watch Gaming, Golden Falcon, Verstappen edellä. Ja meillä punaiset valot syttyvät yksi toisensa jälkeen. Ja ERL F3-sarjan Australian GP on alkanut. Lähtö on parempi kuin ainakin kuin Verstappenilla. Haastamme ehkä koko Golden Falcon ykkösmutka, jos oikein saamme vauhtia siitä, mutta meillä ei ole ERL:ssä käytössä tässä jostain syystä. Mutta Verstappen pystyy pitämään kolmossian Exogenesis takaa, osuu meihin. Siinä voi sanoa mitä haluaa, mutta Exogenesis kuitenkin pääsee ohi. Jälkeen me katsottiin, että ehkä se olisi ollut enemmän mun syy, koska Exogenesis oli jo rinnalla. Mutta siitä ei kummallekaan mitään damagea tule, joka on ehkä pääasia. Joten nyt läpi viitosmutkaan ja siellä on edessä tapahtuu jotain, siellä on Verstappen, siellä on Golden Falcon. Osumme Falconiin ja... Jere, tänään ei oikein onnistunut. Voisitko vähän kertoa meille, mitä siellä ykkössektorin lopussa tapahtuneessa kolarissa oikein kävi? En mä oikein tiedä, että siinä oli muutama kaveri edessä, jotka ei osaa ajatella muuta 20 kilosta eteenpäin. Jotain siellä tapahtuu. Joku jo seinää. Mä näin, että Nurmikko sieltä pöllyssä yrittää ottaa tosi rauhallisesti ja päästä sit läpi, kun muut kolara edes, mutta mahdollinen kakkossija. Sanoin, että siinä vaihtuu sijaiskärsijän rooli. Pystytkö ottamaan mitään positiivista tästä viikonlopusta sitten mukaan? No, aika oli ok. Yhden kierroksen vauhdissa se on hyvä, mutta jos tulos on pisteessä 0, niin ei sen niin positiivista ole kuin se on. Saitko tästä sitten mitään suuntaan antavaa tietoa tulevaisuutta ajatellen? No, yhden kierroksen vauhti on hyvä. Muuten mä en oikeastaan ei saatu tästä 5. mutkassa kuinka paljon irti. Kiitos. Anyway-kilpailu jatkuu kierroksessa 15 on tällä menossa. Erlandan johtaa, Team Wedge Gaming on toisena, mutta Team on jo käynyt varikolla toisin kuin Erlandan. Golden Falcon Verstappen menettävät myös etusiivestään osia.
tuossa kolarissa. Ja nyt Team Skemmin lähtee sitten ohittamaan Erland Dangia. Onnistuuko siinä sisäkautta? Kyllä onnistuu. Pieni hipaisu siinä vielä. Tulee Sauber kuljettajalta, joka lakii vähän ympäri paikkoja. Mutta Tim pääsee ohi ja johtaa tätä kilpailua, kun kierros 16 on alkamassa. Team Schem johtaa, Erland on toisena. Ja sitten päästään kierroksen 17 Golden Falconin kytillä seuraava, joka lähtee. Oi, siellä asuu! Erland Dang! Lucky Peakillä siinä kääntää Golden Falcon eteen, joka yritti jo tuohon 9 mutkaan ohitusta, mutta siinä kuitenkaan onnistumatta. Ei me nyt mennä sitten uudestaan chikanin läpi. Niin kuin näkyy, Erland Dangin liian todellakaan ei ole tuollaisia, muuten hän olisi radalla enää. Mutta Golden Falcon yrittää ohitusta samassa kohtaa kuin myös Team yritti. Ja Golden Falcon onnistuu siinä. En tiedä, siinä ei näyttänyt tulevan damagea, mutta olisin yllättynyt, jos sitä ei ole. Anyway, Erland Dang tippuu nyt kolmanneksi Timin ja Falconin taakse. Kierros 20 Golden Falcon kävi varikolla. Samoin myös Erland Dangin muutamat muut kuljettajat, mutta se tarkoitti, että Alsan Senegal on noussut tässä kilpailussa kakkoseksi. Tämän johdosta ja nyt sitten Golden Falcon jahtaa kakkosia Alsan Senegalilta ja tähän kolmosmutkaan. Golden Falcon yrittää ulkokautta, pääseekö sitä ohi? Ei pääse. Joten Senegal jo pysyy vielä edellä, mutta sitten en tiedä mitä siellä tapahtuu. Senegal vetää leveäksi ja Golden Falcon kiittää ja kuittaa ja nousee kakkoseksi. Alassa Senegal viimeisessä palkintosijassa kiinni. Erland Dang ja Verstappen RB33 ovat kirinneet hänen perässä kierroksen 23 vaiheella. Ja nyt sitten Verstappen ja Erland Dang hakevat sitten nelossia. Erland Dang menee leveäksi ja Verstappen hyökkää sitä puolelle. Sitten tulee Verstappen rangaistus ja siellä menee myös etusilmän palasia. Oliko se Force Indiasta vai Sauberista? Taisi olla Sauberista. Ei se ole Force Indiasta. Verstappen sitä selkeästi hitaammin. Kolmas vaihtaa tuon mutkan. Ja tämäkin mennään neloselle. Ja kyllä siellä myös voitte nähdä, että Verstappenin rattassa vilkkuu. Vasemmasta nurkasta tuo valo, missä lukee pit. Ja se vilkkuu. Joten Verstappen kyllä tulee varikolle. Ja ikävä kyllä tämä varmistaa sen, että Verstappen ei tule ajamaan palkintoa tänään. Vaan se on Alsan Senegal tai Erland Dang. Toinen heistä ottaa palkintoa ja aika varovainen linja Alsan Senegalilta, joka Erland Dang lähtee sitten vasemmalta puolta ohi. Ja Lucky Peakillä sieltä aika rajoilla tavalla swipaa oikealle kuin Tinderissä konsanaan, mutta pääsee ohi Alsan Senegalista ja näyttää, että Erland Dang pystyy ottamaan viimeisen palkintosijan, ellei tee vielä isoa virhettä. Viimeinen sektori on kuitenkin tällä hetkellä Team Veg Gaming 888 käynnissä. Hän selviytyi tuosta alkukolarista. Kaikki tämä tapahtui hänen takanaan ja hän pystyy siitä helposti hyötymään. Ei mitään ongelmia Team Veg Gamingillä. Hän tulee maailman yli, voittaa Australian GP:n. Onnittelut Team Veg Gamingille kauden avausvoitosta. Golden Falcon meni jo sanottu siivestään, jonka jälkeen se oli mahtava jo Golden Falcon, että hän sijoittuu toiseksi tässä GP:ssä. Hänen jälkeensä Erland Dang, meidän oma lakipiikkimme Sauberilla, näyttää tulevan Alsan Senegalin edellä maaliin. Erlanden kolmas, Alsan Senegal neljäs. Verstappen RB33 lähti sieltä 3. Oli ajamassa sieltä 3, mutta ikävä kyllä tuo osuma Erland Dangin kanssa tarkoittaa sitä, että Verstappen on maalissa vasta 5. Devex Hayes Red Bullilla, Alsan Senegalin tanikaveri, pääsee myös maaliin sijalla 6 tänään. Copter Spinner 7. Ja odotamme siis vielä, että Devex Hayes tulee maalin asti läpi viimeisten mutkien. Todellakin siis Verstappen lähti kolmantena ja oli ajamassa luultavasti ohi Alsan Senegalista sekä Erland Dangista, mutta
tuo osuma Erlandengin kanssa ei siihen sitten johtanut. Devix Hayes tänään 6. Viime kerran on tullut Team Bench Gaming voittaa Australian GPn, Golden Falcon on toinen ja Erlandeng 3. Tässä vielä lopulliset kisan tulokset. Itse päädyin siis keskeytykseen ykköskierroksella harmillisesti, mutta sillä ei voi mitään. Ja tämän lisäksi myös näytän kuljettajien pisteet, kunhan ne päivittyvät. Jos ne eivät ole päivittyneet nettisivuille, niin teen ne itse ja ne näette tässä. Eli kiitti, kun katsoit tämän videon. Toivottavasti nyt tykkää, jos tykkäsit. Ja muista ehdottomasti tilata mun kanavaa, niin ensimmäisten seurassa näkemässä muissamat videot. Seuraavana kisapaikkana on Shanghai-rata Kiinassa, jossa kisa ajetaan 5.10. Toivon, että tykkäsitte tästä Australian kisasta ja että nähdään myös siellä Kiinassa. Näkemiin. Mä en tykännyt Australian kisasta. Meni päin. Kiitos. Kiitos.